Kyberturvan on pakko investoida aikaa ja rahaa, sillä nykyisessä verkottuneessa työssä rikollisen taloudellinen kannustin, se toimintatapa ja tekninen ympäristö on muuttuneet täysin. Tietoturvan suurin uhka on aina se tiedon puute. Moikka! Mun nimi on Saara Perho ja mä olen teknologiajuristi, kouluttaja ja konsultti. Kyberturvallisuusuhat muuttuu tänä päivänä ihan hurjaa vauhtia. Eikä ole ihan sattumaa, että myös EU vaatii organisaatioilta osaamista ja taitojen kehittämistä muun muassa NIS2-direktiivin muodossa. Teidänkin organisaatio varmasti lupaa asiakkaille ja kumppaneillenne, että te olette se luotettava ja osaava tekijä, kuten muutkin. Mutta mitä, jos te pystyisitte myös todistamaan sen?